Me sosiaalidemokraatit olemme sitä mieltä, että joukkoliikenteen hintoja pitää alentaa. Nyt puhutaan Tampereellakin jopa, että bussilippujen hinnat nousevat ensi vuonna. Se on aivan kestämätön tilanne, aivan järjenvastaista tässä tilanteessa. Minusta on hyvin jännää olla täällä Tampereella ja nähdä, että täällä on hyvä pormestariehdokas Hanna Tainio ja uskon, että hän tulee pärjäämään hyvin pormestarivaalissa. Mitkä asiat ovat sinun mielestäsi tamperelaisille näissä vaaleissa ne kaikkein tärkeimmät asiat? Kaikkein tärkeimmät ovat meidän lapsemme, nuoremme, lapsiperheet. Sitten on tärkeää myös ikäihmiset, kuinka me heitä hoidamme ja yksi hyvin tärkeä asia joukkoliikenne.